olen Siri Kolu, suomalainen kirjailija. Mä kirjoitan tarinoita suomalaisille lapsille, nuorille ja aikuisille. Ja juuri tällä hetkellä mä olen Rosvolan mamma ja huomaan, että ne tarinat on vieneet mut ulkomaille asti. Tarinat on ihmisille äärimmäisen tärkeitä. Se on syy, miksi lähdin mukaan lukuintoon. Se on mulle sydämen asia. Mä rakastan tarinoita, mutta vielä enemmän mä rakastan toimintaa, tapahtumisen tuntua. Mä haastan jokaisen lukuinnossa mukana olevan miettimään, miten me voitaisiin sen sijaan, että vaan puhutaan kirjoista, niin luomaan toimintaa, toiminnan pöhinää kirjojen ympärille. Siitä syntyy todellinen lukuinto. Mä oon Alex Delikouras, mä oon lyhytelokuvien tekijä ja kirjailija. Sen lisäksi mä harrastan paljon liikuntaa, hypin trampoliinilta, teen ninjatemppuja, kungfuuta, aikidoa, pelaan tietokonepelejä, vähän kaikenlaista. Oikeastaan toi, että mä oon kirjailija, niin se ihmetyttää mua vieläkin. Mä en nimittäin nuorempana ollut mitenkään erityisen hyvä kirjoittaja. Mä äidinkielessä todella huonoja ja kirjoitusvirheet oli joka tekstissä. Ja jos on huono jossain, niin eihän sitä kiinnosta sitten tehdäkään. No jossakin vaiheessa mukaan tuli elokuvakäsikirjoitukset, niitä oli pakko tehdä, jotta elokuvassa olisi järkeä. Huomasin, että enhän mä olekaan niin surkea kirjoittaja. Tähän toimii ihan hyvin. Se tarinan kertominen on se tärkein juttu kirjoittamisessa, ei niinkään ne pilkkuvirheet. Oikeastaan sen takia mä lähdinkin tähän lukuintohankkeeseen lähettilääksi. Mä uskon, että tuolla on monia poikia, joita kiinnostaisi lukeminen, niitä kiinnostaisi kirjoittaminenkin, mutta ne vaan kokee olevansa huonoja siinä, tai sitten ne ajattelee, että se ei ole coolia, tai se on vaan tätiä ja tyttöjen hommaa. Ei, se ei ole tätiä ja tyttöjen hommaa. Mä kirjoitan, mä luen, se on coolia, go for it. Jag är Netta Möller-Salmela och jag är från Hange. Och jag jobbar med läseinspiration för barn, allt från 3-5-åringar, lågstadiebarn, högstadiebarn och till och med ibland gymnasiebarn. Här i Hange så har jag ett upplevelserum och här kommer alla barn och alla klasser kommer hit en gång i månaden. Jag har gått med i läslustprogrammet därför att jag har jobbat redan i 15 år med de här sakerna och jag ser hur viktigt det blir dag för dag att jobba ännu mer på det här viset som jag jobbar och därför har jag rest ganska mycket omkring och föreläst och gjort idédagar och workshoppar kring det här sättet hur jag jobbar. För jag ser resultat när jag jobbar med det här och jag tycker att fler och fler människor borde jobba på det här viset som jag.